Jatko-osa. Pertsa hakee starttirahaa ja katuu. Kun villasukkabisnes oli kaatunut omaan nerouteensa ja tullimaksuihin, Pertsa ajatteli uudestaan. Nyt mä haen starttirahaa. Sen jälkeen minusta tulee vähintään Suomen Jeff Bezos. Hän marssi virastoon kuin mies, joka ei tiennyt mitä siellä tapahtuu, mutta ei antanut sen haitata. Starttiraha. Paperisota, jota kukaan ei kerro etukäteen. Tiskillä virkailija katsoi Pertsaa kädessään hikistä kansiota. Onko liiketoimintasuunnitelma? On, 5 vuotta. Pertsa ei maininnut, että suunnitelma oli kirjoitettu servietin taakse. Onko kannattavuuslaskelmat? Juu, tein Excelillä. Exceli laskenut negatiivista niin lujaa, että se pyysi lopulta itse starttirahaa. Onko SWOT-analyysi? Pertsa meni hiljaiseksi. Hän luuli, että SWOT on joku Ruotsin kaupunki. Hän kirjoitti lomakkeeseen. S. Saisinko rahaa? B. Varmaan en. O. Olishan se kiva. T. Taitaa mennä mönkään. Virkailija katsoi paperia pitkään kuin taideteosta, joka on liian moderni ymmärrettäväksi. Starttirahan ehtokohta 98. Yrityksen on oltava kannattava. Pertsa pyyhkäisi pöydältä pölyt ja myös Pertsan toiveet. Starttirahaa ei myönnetä, jos yrityksen ei katsota olevan kannattava. Pertsa vilkkuili villasukkalaskelmiaan. Niissä oli punaisella enemmän kuin maillon kartassa. Mutta jos saisin rahaa, sitten se olisi kannattava. Ei, sen pitää olla kannattava ennen kuin voit saada rahaa. Pertsa mietti hetken. Tämä kuulostaa siltä, että pankki lainaa vain niille, jotka eivät tarvitse lainaa. Lopputulos. Pertsa sai torjutun hakemuksen. Virkailija ojensi kirjekuoren, jossa luki. Starttirahaa ei myönnetä. Pertsa avasi sen kotona. Sisällä oli vielä erillinen liite. Emme voi tukea liiketoimintaa, jonka kannattavuus perustuu toiveajatteluun, villasukkiin ja roopesetä-fantasioihin. Pertsa sulki kirjeen. Kissa mulkaisi sitäkin säälivästi. Mutta sai samalla uuden oivalluksen. Minusta ei tule yrittäjää, mutta minusta voi tulla jotain parempaa. Ihminen, joka ei hae starttirahaa enää koskaan.